Siinä oli Manzanan hieno biisi Falling to Pieces. Mites tota niin, teillähän tossa tollanen kaveri rummossa, joka soittaa myös jossain tuollaisessa DL-alkavassa heavy-bändissä, joka on sekin on Tampereelta. Niin tota, tuleeko tälle ongelmia tota Heikin kanssa silleen, että soittaako se Diapossa vai soittaako se teillä keikkoja vai miten se menee? No se on silleen, että Raineri kassi painetaan kättä oikein kunnolla, että kumpi saa Heikin, jos on hyvä keikka tiedossa. Se on kivipaperisakset metodilla. Kivipaperisakset, että... Mutta eikö sulla ollut jotain kisaa Raineri kanssa aikaisemminkin, mä kuulin? Joo, vuonna 1995 mä oon hakenut yhteen krunge-bändiin laulamaan, ja sitten Raineri oli samaan aikaan hakemassa siihen bändiin, niin mä pääsin. Siinä sä kuulit Raineri. Raineri kyllä meni silloin Diablossa ihan huonosti vissiin. Okei. No mutta eipä siinä. Mennään katsomaan sitten vähän tuota Vaasasta tämmöistä nuorisoheviä.